Tunnen ilmassa jo selvästi tupakan tuoksua. Lähtisitkö kaljalle minun kanssani? Vaikka jalle. No, I am your father. Hyvää päivää, Vili Petri. Päivää vaan. Taiteilijoita. Taiteilijoita hyvinkin. Esittääkö se kirkkelitä? Kaunis. Tosin se ei näytä kirkkelitä. Hyvä, sehän on vasta luonnos. Jonkinlainen hahmotelma. Rouva Viljonkka maalaa lopullisen kakalle. Ai minusta tuntuu, että siinä menee paljon hukkaan. Olen kutsunut teidät rannalle tekemään hiekkaveistoksia. Aiheeksi voitte valita mitä vain, mitä on Muumilaaksossa. Mitähän minä muovailisin? Tekotavan saa valita vapaasti. Voitte muovailla käsin tai käyttää tapiota tai jotain muuta työkalua. Turku on Suomen perserä. Viihtykää, aika on auringonlaskuun asti. Hyvä, aikapulaan ei pitäisi yllättää. Terve, perse, rouva Viljonkka. Sopisiko, että te näytätte meille kirkkelienne? Myy. Tuosta tulee hieno stölkki, muumikappa. Ihan keskeneräinen. Kun katson muiden tekeleitä, olen varma, että lasteni teoksesta tulee paras. Mikä se on? Tietäisit sen, jos tietäisit sen. Teidän äidillänne ei ole huumorintajua. Nyt minä tiedän, minkä veistoksen minä teen. Sano mikä ihme siitä tulee. Arvatkaa, pökälit. Sanoitko Tarkoitatko sinä sitä kakkaa? Miksi? Ettekö te ymmärrä taidetta? Minä olen mörkö. No niin, valmis. Sillä lailla niin iso pökälit, että toiset pudottavat silmät päästään. Paras on valittava, ettei toisten averus mene hukkaan.